Tervetuloa talouden aitiopaikkaan. Vieraanani tällä kertaa Suomen kiitoautojen hallituksen puheenjohtaja Pertti Korhonen. Tervetuloa. Kiitoksia. Varkauden tie taitaa olla eniten teidän yhtiötänne keskusteluttanut asia tänä talvena. Kuinka isosta ongelmasta on kyse? Joo, tänä talvena nuo keliolosuhteet ovat vielä olleet erittäin haasteelliset. Ja tunnettuaan on, että Varkauden tie, nimenomaan se karvio-varkausvälinen osuus, se profiili on niin vaikea ja niin haasteellinen nimenomaan talvikelissä ja vaatii tien hoitajalta kyllä erinomaista panostusta ja valmiutta. Ja tästähän on nyt käyty korkeallakin tasolla sitten keskusteluja. Ja jos nyt saan jatkaa sitten tästä aiheesta vähän omia näkemyksiä, niin nyt siinä on tilanne sellainen, että siihen on määräraha olemassa tähän parannussuunnitteluun. Kaikkihan lähtee siitä, jos jotakin tiehankkeita aiotaan saada niin kuin liikkeelle, niin ensin on saatava rahat suunnitteluun, ja kun ne suunnitelmat on valmiina, niin sitten on mahdollisuus jopa rahoituksen järjestettyä, niin sitten saa niitä muutoksiakin aikaisekseen. Nyt vaan henkilökohtaisena näkemyksenä, niin kun olen aika monella foorumilla mukana, jossa näitä asioita käsitellään, on se, että nyt tämä suunnitelma, jota nyt toteutetaan, niin se tulee kyllä olemaan riittämätön sen tien niin kuin todellisten muutostarpeiden osalta. Tässä on käymässä taas samalla tavalla, kun kävi edellisellä kerralla, kun tielaitos teki tälle 2.3. ennusteen liikennevirtojen kehityksestä, niin nehän moninkertaisesti ylitettiin. Se on aivan heidän oma toteamuksensa. Ja niin on käymässä tälläkin kertaa. Jos tämä nyt työn alla oleva suunnitelma, sikäli kun sen tasosta on nyt mulla oikea käsitys, toteutetaan, niin ne ongelmat ei merkittävästi tule poistumaan. Jonkinnäköisiä lievennyksiä siellä tulee, pahempia leikkauksia korjataan, tehdään jonkun verran kaksikaistaisuutta, ohituskaistoja ja tämän tapaisia. Totta kai se jonkun verran sitä lieventää, mutta minun mielestä siinä olisi nyt ollut niin kuin perusteellisemman remontin paikka. Tässä on vain se ristiriita, että kun se liikennetiho suhteutettuna nyt sitten vaikka kuutostiehen, viitostiehen, se ei ole kovin suuri, mutta kuitenkin siellä liikkuu sitten niin raskas kalusto sen lisäksi, että totta kai henkilöliikennettä ja julkista henkilöliikennettä, niin nämä olosuhteet täytyisi saada kuitenkin olemaan yhtä vertailukelpoista kuin jollakin viitostiellä. Tässä on se kova paikka sitten, että millä se saadaan perusteltu. Ja sitten jos tullaan tänne Pohjois-Karjalaan oikein sitten, niin tämä 2.3. merkitys kyllä on korostunut sitten meidän niin kuin liikenteellisen infrastruktuurin väylänä ja tulee korostumaan edelleenkin. Tästä voisi sitten niin kuin pitää pitkän esitelmän, että miksi, mutta se suurelta osin johtuu nykyistä logistiikassa, jossa näitä hubipisteitä käytetään. Ja kaikki alan toimijat, me käytämme tätä 2.3. ja 5.tietä ja Mikkeli esimerkiksi on meillä kaikilla tämmöinen hubipiste, jossa yhdistellään näitä pienempien tavaravirtojen runkoyhteyksiä. Kyllä. Mikä se Varkauden tien suurin ongelma? Se, että se on kapea vai se, että siinä on mäkiä? Onko se liukas, luminen? Mikä siinä on pahinta talvella? Kato, se profiili on siis sekä mäkinen että mutkainen. Ja siihen kun lisätään sitten talviset olosuhteet, siitähän se tulee. Sehän ei ilmeisestikään tämä Karvio-Joensuu-väli liene juurikaan sen leveämpi kuin Karvio-Varkaus-väli. Mutta onhan se jo liikenneturvallisuuden kannalta niin ihan toista luokkaa, kun se on profiililtaan niin paljon parempi. Miten liikennekulttuuri meillä on edistynyt? Osaako henkilöautoliikenne ottaa raskaan kaluston huomioon? No mielestäni kyllä. Ja tietysti meitä on maailman parhaita kuljettajia, niin aika monenlaisia. Mielestämmehän me kaikki ollaan niitä niin mutta kyllä siellä joukossa sitten esiintyy sellaisiakin
sellaisiakin kuljettajia henkilöauton puolella, joiden kanssa niin kuin ihan hirvittää. Tämähän on tietenkin niin kuin kuljettajien kokemus. Enempikin en ole nyt tuon raskaan auton ratin takana tuolla tieosuudella ollut pitkään aikaa. Mutta sen sijaan kyllä liikenteessä olen aina ollut. Ja on henkilökohtaisesti äärimmäisen mielenkiintoista olla ja seurata raskaan liikenteen käyttäytymistä. Ja se on minusta kyllä esimerkillistä, että ihan tämmöisenä kurisiteettina, että jos yhdistelmä antaa niin kuin merkkiä, vilikkuu tai ja ohi, niin silloin Audissa pannaan niin kuin kaasupohjaa kyllä. Kyllä. Kumpi se on pahempaa, kaaharit vai sitten tämmöiset 70 korjattelijat siellä edessä, jotka sitten ohituskaistalla kyllä kiinnittävät? No yleisempi on kai juuri tämä sun viimeksi mainitsema korjattelijat. Kyllä. Joo. Et kyllä meillä on jotain oppimista vielä tässä taitaa olla. No kyllä, ja mä en tiedä, kun sitä päästäänkään siis, että ne olosuhteet täytyisi olla niin hyvät, että kaikenlaiset ajokortin haltijat siellä selviytyisivät. Kyllä. No Pohjois-Savon ELY-keskuksellahan on tienhoidon kunnossapitovelvollisuus. Onko keskusteluyhteys sinne hyvä, samoin liikenneministeri Anu Vehviläiseen? No joo, on se hyvä. Ehkä tässä nyt sitten, kun sattui näitä haavereita sielläkin parikin kappaletta lyhyelle aikaa, ja me reagoitiin aika voimakkaasti ja ylimmälle päättäjätasolle, niin olisiko joku ollut sitä mieltä, että olisiko tämä pitänyt hoitaa miesten kesken? No, kiitoautolla on tänä vuonna taas valtava investointivuosi, 7,5 miljoonaa euroa. Teillä syntyy muun muassa logistiikkakeskus, joka tulee myös Aploin tarpeisiin. Kerropas tästä vähän. No nimenomaan. Tämä on tämä Joensuun hanke, niin on pelkästään Aploin tarpeisiin. Ja tämähän on seuraamusta hyvin positiivista asiasta, että Aploin, siis pohjois-karjalaisittain positiivista asiasta, että Aploin keskitti helatuotantosokkeet myös tänne Joensuun Tampereelta. Ja tämän toimenpiteen seuraamuksena he tarvitsivat sitten nämä nykyiset tilansa tuotantokäyttöön. Ja lähtivät hakemaan sitten tämän logistiikan osalta ratkaisuja, että kuinka se toteutettiin. Ja erilaisten neuvottelujen jälkeen heidän toimestaan useampankin suuntaan päätyivät sitten yhteistyöhön meidän kanssa. Ja meillä on siinä haasteellinen hanke meneillään. Huhtikuun lopussa pitäisi olla tuotantovalmis 2000 neliön tila käytettävissä, jossa on 1500 lavapaikkaa ja sen lisäksi runsas keräily- ja lähettämöyksikkö. No Aploin on varmasti teidän kärkiasiakkaita tänne, mutta onko Enocellin uimaharjun tehdas edelleen merkittävä? No vähän miten mitataan, että molemmat tietysti volyymilla mitattunahan Enocelli on niin kuin omassa luokassaan alueelta lähtevien kuljetusten osalta. Sitten taas jos tätä tämmöistä jalostusarvomittaria käytetään, niin kyllä sitten niin kuin Aploin on siellä ja monia muitakin, jossa niin kuin lähetysten lukumäärä on suurempi, toimitusaikatarkkuus on tarkempi ja niin edelleen. Ja tietoliikenneprosessien merkitys. No, isäsi Erkki Korhonen perusti yhtiön 52 vuotta sitten. Kiitokiteen ajoista on melkoinen harppaus tapahtunut. Ilmeisesti vuosien aikana tehty paljon oikein. No, varmaan on olisiko nyt sitten niin kuin, mikä se suhde pitää nyt ollakaan näiden oikeiden ja väärien päätösten osalta, mutta siinä määrin oikeita ratkaisuja, että tämä olemassaolo-oikeutus on säilynyt. Jos nyt sitten vähän sitä historiaa, niin kyllähän ne parikymmentä ensimmäistä vuotta oli aika raskastakin viimeisenä yrittäjänä alalle tultiin, mutta mehän tehtiin ensimmäinen vaadinvaihto vuonna 80, ja kyllä me on kuvannut sitä sillä tavalla, että kyllähän minä pääsin niin kuin sillä tavalla hyvässä vaiheessa niin kuin jatkamaan, että yritykselle oli muodostunut tämmöinen, mä käytän tämmöistä nimitystä kuin olemassaolon oikeutus. Näin on. Ja että kyllä kai siinä nyt sitten tämä aktiivisuus alaa kehittää sitten, mutta monet semmoiset tekijät, joita nyt ei ole voinut niin kuin itse hallita, vaan ne on tullut vaan vastaan otettaviksi sitten. No ilmeisesti IT-teknologia on yksi sellainen, että siihen on pitänyt opetella kyllä. Kyllä, kyllä. Sehän on, siis tämän päivän logistiikkaan ei ole siis mitään ilman tiedon, reaaliaikaista tiedonhallintaa. Se on ihan oleellinen osa, vaikka nämä atomit ei pitteinä siirrykään, mutta siitä huolimatta siis tämä fyysisen resurssin rinnalla täytyy kulkea reaaliaikainen niin kuin tietoliikenneprosessi. No miten se ala muuttuu tulevaisuudessa? Ei ole kristallipalloa, mutta mä uskoisin näin. Mä olen yhdessä asiassa veikannut väärin. Mä luulin, että
kaupan keskusliikkeiden ja elintarvikeyritysten niin kuin logistiikan hallinta myös ihan sitten niin kuin prosessiohjauksen ja suunnittelun osalta olisi jo ollut jo lähes 10 vuotta sitten niin kuin ammatillisten toimijoiden niin kuin hoteissa, mutta näin ei ole käynyt. Kyllä he haluaa niin kuin pitää sen ohjauksen niin kuin omissa näpeissään, mutta tämmöinen kokonaisvaltaisempi, jota nyt ehkä tämä Applon tapaus Pohjois-Karjalassa edustaa. Etelä-Suomessa, jossa on sitten näitä tuontiyrityksiä, niin tämä on paljon tietenkin niin kuin volyymiltaan suurempaa, tämmöinen kokonaisvaltainen, jopa niin kuin tämmöinen 4 osapuolen logistiikka, josta puhutaan, niin siihen suuntaan me ilmeisesti matkustetaan. Kyllä. No, käytännön johto teillä yhtiössä on toimitusjohtaja Esko Torssosen harteilla, mutta myös poikasi Juha ja Jouni ovat tulleet mukaan. Joo. Miten sukupolvenvaihdos on onnistunut? No, kyllä me niin kuin ihan tyytyväisiä tähän tilanteeseen ollaan, ja varmaan eletään nyt semmoista vaihetta taas, jossa sitten seuraavan askeleen ottaminen on varsin lähellä. Omistuksellisestihan, pitäisikö sanoa, minä toteutin, koska olin niin kuin se antava osapuoli, niin jo 6 vuotta sitten, että meillä on Juha ja Jounin kanssa niin yritys jaettu omistuksellisesti niin kuin 3 osaan. Ja pojat ovat operatiivisesti mukana touhuissa, Juha varsin keskeiselläkin paikalla varatoimitusjohtajan roolissa, ja ovat nyt myös sitten molemmat meidän emoyhtiön hallituksessa mukana. Mehän tehtiin tässä toista vuotta sitten niin yritysrakenteessa jonkun verran järjestelyjä. Meillä on emoyhtiö, joka omistaa kaikki kiinteistöt ja tuottaa rahoitus- ja hallintopalvelut sitten tälle logistiikkayhtiölle. Ja molemmat pojat ovat tässä emoyhtiön hallituksessa sen lisäksi, että ovat sitten tytäryhtiö operatiivisessa toiminnassa mukana. No, eikö ole hienoa, että jatkatte perheyrityksen? No, kyllä kai se arvo lienee. Kyllä monet väittää. Sinä sen varmaan hyvin tiedät, kun tutkit näitä asioita. Kyllä. No, teillä on myös vahvoja perinteitä, muun muassa joulukonsertit, ja ilmeisesti nekin jatkuvat. No ei ole niin kuin asiakkaat oikeastaan viestittäneet siihen suuntaan, että pitäisi lopettaa. Että silloin pienestä alusta, olisiko se 91, kun tätä lähdettiin toteuttamaan, niin ei olisi arvannutkaan siis, että miten merkittävä osa niin kuin tällaista ulospäin suuntautuvaa sidosryhmätoimintaa siitä tulee. No, sinulla on vahva hengellinen arvomaailma, ja nykyään aika monikin yritysjohtaja on samalla tavalla tullut esiin. Ilmeisesti tällä on aika merkittävä merkitys myös työntekijöiden hyvinvoinnissa ja henkisessä jaksamisessa. No, toivotaan näin. Mä en halua näitä niin kuin näissä arkisissa yhteyksissä ja niin kuin edesottamuksissa niin kyllä korostaa. Minun mielestä kun menestyvässä yrityksessä on oltava hyvä henkilöstöpolitiikka. Voihan se nyt olla, että meillä jossa niin kuin ylintä päätäntävaltaa käyttävä henkilö niin kuin on omaksunut kristillisen arvomaailman, niin on joitakin tiettyjä tilanteita varsinkin, jossa voidaan käyttäytyä ehkä vähän toisella tavalla kuin joku verrokkiyritys, mutta en halua tätä lähteä niin kuin sillä tavalla niin kuin elvistelemään sen asian kanssa, kyllä. Sitä ei tarvitsekaan elvistellä, se vaan on siellä. No, toivotaan näin, tavalla. Toivotaan näin. Kyllähän se näin on, että nykyään yrityselämässä on paljon muutakin kuin vain rahan käärimillä, että kyllä se on se henkinen puoli aika tärkeä, eettiset. Kyllä nimenomaan, ja siis yhä enempi ja enempi niin henkilöstön niin kuin hyvinvointiin, viihtyvyyteen, koulutukseen täytyy niin kuin satsata. Mutta toisaalta siinä on toinen puoli, joka myös palvelee kyllä minun mielestä niin kuin henkilöstön tarpeita, että heillä täytyy olla myös niin kuin oma vastuunsa sen yhteisön menestystekijöinä. Että sitä ei pitäisi myöskään niin kuin unohtaa, kyllä. Tähän on hyvä päättää. Kiitoksia sinulle. Kiitos. Ensi viikolla on Aitiopaikassa vuorossa ajankohtaisosuus, ja siellä on nuori näyttelijä Mikko Markus Ahtiainen Markku Uharin haastateltavana. Talouden aitiopaikka jatkuu 3 viikon kuluttua, ja silloin vieraanani on City Market-kauppias Rauno Törrönen. Siihen asti näihin kuviin ja tunnelmiin. Kiitos.